No niin, täällä ollaan 7TV aikuisviihdetaiteilija Anssi Viskari alias Lothar. Tervehdys. Terve. Mitäpäs nyt sitten, susta tuli dokkari tuossa noin telkkarissa just ja olet kovasti nostanut julkisuuskuvaasi, niin mitenkäs tällä hetkellä aikuisviihdealalle kuuluu? No aikuisviihdeala ihan samaa linjaa mennään, kun on menty tähänkin saakka suurin piirtein. Tietysti onneksi ihmisten suvaitsevaisuus on tullut vähän paremmaksi. Mitenkäs tämä kaikki lähti? Sä oot nyt vuosia kumminkin jo tehnyt, jos mä oikein muistan, niin mitenkäs tämä kaikki lyhyesti sanottuna lähti liikkeelle? No oikeassa paikassa oikeaan aikaan tai väärässä paikassa väärään aikaan, jommin kummin, riippuu mielipiteistä, mutta aikanaan 94 vuonna tuolla Luumäen motellilla kävin katsomassa stripparia ja se halusi mukaan esitykseensä ja sen jälkeen pyydettiinkin jo töihin samoihin hommiin. Ilmeisesti varustus riitti. Just, ja sähän oot stripteasin lisäksi niin tosiaan sut tunnetaan muun muassa netistä löytyvistä elokuvista. Joo, sitten myöhemmässä vaiheessa tuossa kävin tekemään videoita ja osa niistä on päätynyt DVDlle ja osa julkaistu pelkästään nettijulkaisuna sitten mun kotisivuilla. Mites monta elokuvaa sä oot tehnyt tähän mennessä? Mä oon tehnyt tähän mennessä, olisiko joku 50 DVDtä ja sitten 75 julkaistua videota netissä. Kuinka usein sut kysytään, että kuinka monen tytön kanssa olet ollut? No se on yksi niistä eniten kysytyistä kysymyksistä varmaan. Että mites vastaus kuuluu? No mä oon jo useamman vuoden ajan vastannut samalla lailla, että noin 1000. En ole pitänyt kirjaa tytöistä, mutta sellainen karkea laskelma mun mielestä pitäisi täsmätä johonkin 1000. Tietysti sen pitäisi pikkuhiljaa siitä nousta ylöspäin, mutta ei pidä sanoa sen isompia lukemia, niin ei ainakaan huijaa. Tällä kun nopeasti ajattelee, niin sullahan on unelmatyö näin miehisestä kannalta, kun ajatellaan, että sä saat, miten se nyt voisi sanoa, peuhata naisten kanssa ja saat sitä vielä rahaakin. Vai miten sä itse koet tämän? Joo, no mun tapauksessa tässä on vähän sellainen harrastus ja ammatti samassa jutussa, tai harrastus ja työnteko, että täytyy myöntää, ei yhtään hullumpaa hommaa. Mitäs tässä nyt sitten, on vasta alkuviikko ja sulla on luultavasti ollut viikonloppuna keikkaa. Mitenkäs Lotharin viikko tästä jatkuu eteenpäin? No nyt viikolla pitää säätää sellaista hommaa, että tuossa 6. ja 7. päivä 11. ne on Helsingin Sexhibition erotiikkamessut jäähallissa ja niitä väännellessä menee melkein tämä viikko ja sitten perjantaina onkin Heinolassa seuraava erotiikka-naitti ja sitten lauantaina pääsee kotikulmille lyhyt keikkamatka, kun on Mäntyharjulla paikallisessa ravintolassa keikka. Okei, milloin seuraavaa elokuvaa sitten filmaat? No leffakuvauksia luultavasti pääsee kuvailemaan sitten sen Mäntyharjun keikan jälkeen, eli varmaan tuossa puolen kuun paikkeilla on seuraavat leffakuvaukset. Okei, ei muuta kuin onnea valitsemallasi uralla. Kiitos. Ha ha ha.